kyllä Nokia on se, joka pystyy kyllä halvimmalla puhelimet tällä hetkellä valmistamaan. Et siinä se ongelma ei nyt ainakaan ole. Että kyse on enemmänkin nyt siitä, että miten ne pääsee uudestaan sinne ostajien, kuluttajien ja pään sisään, että he haluaa ostaa Nokian puhelin. Löytyykö ratkaisu palveluista? Ehdotit viime vuonna eräässä haastattelussa, että Nokia voisi aloittaa yhteistyön esimerkiksi Amazonin kanssa. No kyllä tällä hetkellä se näyttää, että se on se, missä se keskustelu suurimmaksi osaksi liikkuu erilaisissa sovelluksissa ja niiden ja sitten eri tahoissa, jotka niitä sovelluksia tekee. Aikaisemmin siis 2000-luvun alussahan oli Club Nokia, joka oli nimenomaan liittynyt näihin palveluihin ja sovelluksiin. Ja, eli siinä mielessä voi sanoa, että Nokia oli tuossa mielessä etulinjassa, mutta ei kuitenkaan siinä mielessä sitten onnistunut, kun taas sitten Applehän onnistui siinä erinomaisesti. Onko Nokialla vielä joitakin ässiä hihassa, joita se voi vetää tässä vaikeahkossa markkinatilanteessa? No, voisi sanoa, että on ihan selvää, että tuolla alalla se kehitys edelleen on nopeata, että tällä hetkellä kehitetään järjestelmiä tai erilaisia ohjelmistorajapintoja tai tasoja, leijereitä, joille meillä ei ole tänään nimeä, mutta 5 vuoden päästä tai 4 vuoden päästä, niin ne voi olla kaikkien huolilla. Että ei niin kuin missään nimessä ei varmasti ole niitä asemia tässä kyllä maailman tappiin asti palautettu. Onko Nokia nyt kriisiyhtiö? No kyllä sillä haasteita on, se on ihan selvä juttu. Kun Nokialla meni hyvin, se itseluottamus yhtiössä kasvoi, sitten sinne hakeutui henkilöitä paljon ja sillä tavalla se menestys tavallaan loi menestystä jatkossakin. Ja se huono puoli on, että se toimii kyllä samalla tavalla myöskin toiseen suuntaan. Että tulee tämmöinen kierre, missä se, että ei mene kovin hyvin, niin kasvattaa todennäköisyyttä, että huomenna on vähän sama juttu. Ja se iso haaste on, että millä tämä kierre nyt saadaan poikki.